Näillä Nokia Windows-puhelimilla on selkeä tehtävä. Lopettaa markkinaosuuksien syöksy ja korvata iPhone koko maailman lemmikkinä. Pannaanpa siis uusi iPhone 4S ja Lumia 800 paritestiin ja katsotaan, kumpi on oikea ykkönen. Ihan pelkän näppituntuman perusteella, kumpi lähtisi mukaan? Kyllä se toi iPhone on. Tuo on aika paha sanoa. Kyllä mä melkein Lumian ottaisin. Mä luulen, että nyt tää iPhone siinä mielessä, että tässä on tää niin kun yleisnäkymä on fiksumpi. Eli jos pitäisi valita ihan tän näppituntuman perusteella, niin lähtisitkö Nokiaan? Kyllä mä lähtisin. Lasipintaisesta iPhonesta poiketen Lumian runko on rehellistä muovia, vaikka Nokia haluakin puhua polykarbonaatista. Laatupisteet siis Applelle. Hups! Muovituokkonen kesti kolhut, mutta lasiomena ei. Laatupisteet sittenkin Nokialle 2-1. Ainakin toistaiseksi älykännykät ovat myös puhelimia, joten kokeillaan kuinka nopeasti täysin kokematon saa soitettua käsketylle henkilölle. Soita Jussi Ojalalle. Kumpikaan älypuhelin ei tee perinteisten puhelujen soittamista helppoa, mutta ummikon käsissä iPhone oli nopeampi. Pannaan pisteet Apple 1, Nokia 0. No, nyt se on tehty molemmilla puhelimilla. Kummalla se oli helpompaa? Tai vaikka Windows-maailmassa olen pitkään työskennellyt, pikkuhiljaa siirtynyt Mac-maailmaan, niin kyllä Macillä oli miellyttävämpi se tehdä. Monelle nuorelle puheluita tärkeämpää on sähköinen viestintä Mesen, Facebookin, Twitterin tai ammattilaisten LinkedIn-palvelun kautta. Windows Phoneissa kaikki nämä on yhdistetty suoraan käyttöjärjestelmään, joten kaikista tuuteista tulevaa viestivirtaa voi seurata suoraan yhdestä paikasta. iPhoneissa joutuu hyppimään erillisten sovellusten välillä. Sosiaalisen median palvelut yhdistyvät Windows Phoneissa myös tiukasti osoitekirjaan, joten esimerkiksi Facebook-viestiin vastaaminen puhelulla onnistuu napin painalluksella. Tästä pisteet Nokialle 1-0. Puhelimien käyttöjärjestelmissä ei ole mitään yhteistä. Applen ratkaisussa painotetaan puhelimeen asennettujen sovellusten kuvakkeita. Windows Phoneissa päänäkymä muodostuu interaktiivisista toimintoruuduista, jotka antavat ilmoituksia esimerkiksi uusista viesteistä. Sovellusten tekstipainotteinen ilme on näyttävä, mutta joskus myös sekava. Valitettavasti Nokiassa monet fontit ovat ainakin ikänäköisille käyttökelvottoman pieniä. Helppokäyttöisyydestä pisteet Applelle 2-1. Tässä kohtaa pistetilanne Keilaniemi-Cupertino on kutkuttavasti tasan 6-6, mutta valitettavasti katkaisupelissä Nokian puutteet ratkaisivat voiton Applelle. Jatkakaa! Lumian näyttö on selvästi iPhonea karkeampi ja himmeämpi. Microsoftin nettiselain tukee heikosti uutta HTML5-koodia ja lataa sivut poikkeuksetta iPhonea hitaammin. Videopuhelukamera ja 3G-datayhteyden langaton jakaminen puuttuvat kokonaan. Kalenteriohjelma on sekava, eikä pilven lisäksi sitä saa synkronoitua suoraan tietokoneen Outlookiin. Myös kamera on merkittävästi iPhonea ja Nokian oma N8-mallia heikompi. Uusi Lumia ei siis ole iPhonen tappaja, mutta mallinumerointi jättää kiinnostavasti tilaa myös 900-sarjalle.